Moro moro! On jälleen aika häästää coachin kohtaus. Tänään puhutaan rahasta. Monelle tuo raha on tekosyy, kun ei ole rahaa, niin ei ole menestystä. Mutta on siinä toisaalta myös vinha perää, että rahalla sitä aika paljon saa ja hevosella pääsee, niin kuin vanha sanonta sanoo. Tuossa muutaman päivän aikana niin olen tavallaan hehkutellut vähän, että puhutaan Texas Techistä, rahasta ja siitä, mitä tuloksia rahalla, toki muutenkin hyvällä työllä voidaan saada. Nostetaan siitä vaikka keskustelua, että mitäs jos meillä olisikin Suomessa rahaa oikeasti käytössä vaikkapa yleisurheilun tekemiseen. Mitä siitä voisi seurata? No, jos nyt katsotaan vaikka ihan hauskasti ja kevyesti sitä, mitä Texas Techin yleisurheilussa on tapahtunut viimeisen parinkymmenen vuoden aikana. Itsehän sain siellä olla vuonna 2002-2004 yleisurheilun apukoutsina ja vastasin sitten myös maastojouksutiimin toiminnasta, ollen periaatteessa maastojouksun päävalmentaja, mutta enemmänkin ehkä joukkuejohtaja. Mutta joka tapauksessa coach Wes Kittle tuli Abilaneista Texasin Lubbockiin 2000-luvun taitteessa. Nyt parikymmentä vuotta myöhemmin hän on rakentanut aikamoisen menestysimperiumin. Ja tuossa rakentamistyössä tärkeänä mekanismina on ollut se, että on ollut lähes rajattomat resurssit käyttää siihen valmennustoiminnan organisaation rakentamiseen ja myös hyvien urheilijoiden rekrytointiin. Palataan siihen vähän myöhemmin. Mutta tosiaan 2000-luvun taitteessa coach Kittle tuli Texas Techiin. Itse olin siellä Heikki Sakin kanssa 2002-2004, niin kuin sanoin. Heikki Saki täydellä stipendillä, meikäläinen täyspäiväisenä, ehkä myös täyspäiväisenä valmentajana. Silloin oli asiat aika hyvin. Fasiliteetit oli hyvät, koska Lubbock on siellä enemmän Pohjois-Texasissa, niin siellä välttämättä se kesä ei ole ainainen, eli siellä oli myös talvea, niin tarvittiin hyvät sisäharjoittelutilat. Silloin oli ihan ok tilat sisällä, niin kaikki punttisalit, trainerruumit, kuin sitten yleisurheiluhalli. Ja kelitkin oli ulkona kohtuullisen hyvät. Ympäri vuoden toki siellä vähän välillä tuli jopa lunta, mutta anyway. Mutta nyt jos haluaa mennä katsomaan texastech.com ja sitten käy sieltä katsomassa track and fieldia, niin siellä näkee myös se, että mitä kaikkea fasiliteetteja sinne on rakennettu nyt parinkymmenen vuoden aikana. Ja ei voi muuta kuin sanoa, että niin tämän semmoiset sisähallit, trainerruumit ja niin kuin punttisalit ja kaikki siellä, jotka ovat periaatteessa yleisurheilun käytössä vain sitten jenkkifudikselle ja korikselle ja niin edespäin, on ihan omat tilansa. Mutta yleisurheilu on rakennettu hieno halli, jota vähän sitten käyttää tietysti muutkin urheilijat tarvittaessa. Mutta aivan uskomattoman hieno halli, joka on maksanut, en tiedä, 100 miljoonaa, ehkä voi olla aika lähellä, että mitä siihen on käytetty rahaa. Puhutaan sitten euroista tai puhutaan sitten dollareista. Mutta tosiaan niihin tuloksiin. Tästä vähän tämmöistä taustalöpinää ensin. Miltä kuulostaa tämmöiset tulokset, puhutaan kouluennätyksistä. Miesten 100 metriä 9.86, naisten 100 metriä 11.19, 200 metriä 19.73, miesten puolella, naisten puolella 22.65. Tässä pari poimintaa, okei? Okay. Pikajuoksuista. Otetaan sitten kestävyysjuoksupuolta vaikka Jonathan Johnson 1.45.81, 800 metriä. Aikamoista haipakkaa sekin. Tai otetaan sitten 110 metrin aidat 13.18, naisten puolella 12.92. Ja nyt pitää tietysti muistaa, että nämä urheilijat, ketkä näitä tuloksia on tehnyt, ovat noin 20-vuotiaita. Eli alle 20-vuotiaana kouluun, vähän yli 20-vuotiaana sieltä pois, 4 vuoden tutkinto ja stipendi. No sitten otetaan vielä muutama poiminta. Mä pistän jonnekin tuonne myös jakoon vähän kouluennätyksiä kuvana.
Mutta otetaan nyt vaikka sitten miesten pituus 8.30, miesten korkeus 2.34, ihan kohtuullisia tuloksia parikymppisille. Ja sitten sieltä löytyy miesten kymmenottelun kovin tulos Texas Techissä tehtynä Aki Heikkinen 2004 konferenssikisoissa, kun voitti Big 12 konferenssin kymppiottelun 7559. Silloin tehtiin niin sanottua comebackia noiden aikamoista loukkaantumisten ja leikkausten jälkeen. No, siitä tuloksia. Aika kovia vai ei? Toki on massaa paljon, mistä ottaa ja tehdä, mutta pitää muistaa, että Jenkeissä on pirun kova kilpailu. Mutta sitten niihin lukuihin. Tavallaan lukujen alle, koska tästä mulla ei tarkkaa tietoa paljonko menee rahaa, mutta otetaan vähän organisaatiota. Yleisurheilun joukkue on noin 40 urheilijaa. Vähän riippuu paljonko siellä on walk-oneja, eli niin sanottuja ei-stipendi-urheilijoita, jotka tulee vaan, kun ovat opiskelemassa, tulevat sinne urheilemaan. Ei ole silleen urheilun kautta tullut, mutta ovat hyviä täytteitä joukkueelle, koska joukkue tarvii olla iso, kun kilpaillaan joukkueena joukkueita vastaan. Se on se jenkkikoulujen juttu. Mutta päävalmentaja plus 4 apuvalmentaja. Kaikki päätoimisia eivät tee ja suhaa mitään muuta kuin se, että valmistelevat harjoituksia ja vetävät harjoituksia ja analysoivat ja sitten seuraavaa harjoitusta kohti ja kilpailut siihen tietysti päälle. Sitten on yleisurheilijoiden omat ravintovalmentajat. Siellä on training roomit, nutrition roomit, missä on tarjolla lisäravinteita, välipaloja, jopa ruokaa, jos tarvii. Siellä on fysioterapeutit ja athletic trainerit, jotka pitää huolta sitten, että urheilijat pystyy urheilemaan. Ne teippaa, ne hieroo, ne antaa fysikaalisia hoitoja tarvittaessa. Eli urheilijana meet sinne, sanot nilkka on vähän kipeä, hoidetaan se, päästään taas treenaamaan. No sitten on tietysti koululla oma lääkäriasema tai omat lääkärit. Eli jos teille tulee joku loukkaantuminen, kun aikanaan itsellä meni polvilumpio pois paikalta, niin ei muuta kuin koulun lääkärille kuvat ja homma eteenpäin. No sitten taas taustaorganisaatio. Siellä on sitten omat niin kuin koululla urheilutoimenjohtajat ja niin edespäin, jotka hoitaa sit sitä niin kuin administration puolta. Siellä on sihteerit, jotka hoitaa matkasuunnitelmia ja matkalaskuja ja maksaa palkkoja ja niin edespäin. Siellä on semmoinen organisaatio takana, joka tietysti hoitaa muutakin urheilun pyörittämistä, mutta periaatteessa päävalmentaja ja apuvalmentaja ei tarvitse puuttua administration-asioihin, vaan ne hoidetaan muiden toimesta. Okei. No, pitkän kaavan kautta päästään rahaan. Miltä kuulostaisi, jos suomalaisella yleisurheilu- tai yleensäkin urheiluorganisaatiolla olisi vaikka käytössä matkustusbudjetti, niin kuin Texas Techillä. Eli mennään oman kampuksen ulkopuolelle kilpailuihin, niin valmentajien, huoltojoukkojen ja urheilijoiden valmennus, niin kuin kilpailumaksut, majoitukset, matkat ja niin edespäin. Niin siihen on käytössä vuositasolla noin 380 000 euroa. Ja sitten toisaalta uusien urheilijoiden rekrytointi, koska nyt siis yleisurheilu ja muuten koulut kilpailee toisia kouluja vastaan. Mitä parempi joukkue, sitä paremmin sä pärjäät. Tarvitaan hyviä urheilijoita, ei pelkästään yksilöitä ja yksittäisiä tähtiä, vaan paljon hyviä urheilijoita. Palataan vielä siihen, että minkälainen tuo stipendirakennelma on hetken päästä. Mutta se, että sulla on 125 000 euroa käytössä vuositasolla siihen, että sä voit lennättää tai muuten matkustuttaa urheilijoita tutustumaan kampukselle tai valmentajat, rekrytoijat, niin kuin itsekin tein sitä hommaa, niin voivat mennä urheilijoiden luokse, on ne sitten vaikka Keniassa, niin voi lentää Keniaan juttelemaan urheilijan kanssa, että josko tulisit Texas Techiin urheilemaan, tämmöisiä asioita me voidaan tarjota sulle. Mutta tosiaan 125 000 euroa vuodessa
pelkästään rekrytointiin, uusien urheilijoiden rekrytointiin. Ja sitten Texas Tech, tosiaan niin kuin sanoin, on hieno sisähalli, hyvä stadioni ulkona, järjestää omia kilpailuja kohtuullisen paljon vuositasolla, mutta siihenkin on käytössä Wes Kittlillä ja kumppaneilla 125 000 € vuositasolla. Eli jos mietitään, että toimintabudjetti on 630 000 €. 630 000 € siihen, että voidaan matkustaa ja mennä kilpailuun, voidaan järjestää kilpailu, voidaan rekrytoida uusia urheilijoita. Ja tämän päälle tietenkin noiden 5 täyspäiväisen valmentajan palkat ja niin edespäin. Ja unohdin muuten sen itse asiassa valmentajasta. Valmentajalla apuna sitten niin sanottu equipment managerit, jotka hoitaa sen, että jos halutaan hypätä pituutta, niin siellä on pituuskasa pehmitetty, tasotettu, siellä on mitat kaikki paikalla siihen kellonaikaan, kun halutaan reenata. Tai sitten se, että siellä on niin sanottuja voluntary coach, eli vapaaehtoisvalmentajia. Ne voi olla vanhempia opiskelijoita, mastersia opiskelevat tai jotenkin muuten koulun ulkopuolelta tulevat valmentajat. On auttamassa sitten vielä apuvalmentajia näille päätoimisille valmentajille. He ei saa palkkaa, eli siinä mielessä heidän kustannukset on hyvin pienet. Okei. No, mitä sitten stipendit? Tämä on viimeinen asia nyt tästä ja sitten käydytään keskustelu. Stipendit. Texas Tech, NCAA:n ykkösdivarikoulu, joita on noin 300 Jenkeissä, reilu 300. 12 täysstipendiä miehille, 18 naisille, eli 30 stipendiä kaiken kaikkiaan. Täyttä stipendiä voidaan jakaa. Ja täysstipendi tarkoittaa sitä, että jos sä tuut Texasista, niin se on 21 000 taalaa. Ja jos sä tuut ulkopuolelta, niin se on 40 000 taalaa vuodessa. Tällä stipendillä hoidetaan opiskelu, majoitus, perusruokailut. Ja totta kai siihen, sit, kun sä tuut stipendille, sisältyy sitten se, että sä et maksa valmennuksesta mitään, et maksa fysioterapiasta ja treenereiden hommista ja lisäravinteesta, niin edespäin mitään. Et matkustamisesta, et välineistä, et varusteista. Eli kaikki se kuuluu sitten sulle, kun sä oot stipendiurheilija. Ja nyt jos lasketaan se, että meillä on 30 stipendiä jaettavana, ja joskus näitä tehdään myös sillä tavalla, että varsinkin jos tulee sitten varakkaammasta perheestä, tai sä tuut sillä tavalla, että sä voit saada vaikka jonkun muun akateemisen stipendin, niin annetaan vaikka puolet, niin silloin saadaan 2 urheilijaa, annetaan 50% ja 50%, saadaan 2 urheilijaa yhden stipendin hinnalla. Niin minimissään valmennusstipendejä vuositasolla jaetaan Texas Techissä yleisurheilussa pelkästään 500 000 €, ja jos maksimaalisti menee, että kaikki tulisi ulkomailta, no ei tule, tai niin kuin muista noista osavaltioista, niin jaettaisiin noin 1,2 miljoonaa €. Mutta sanotaan, että keskimääräisesti noin 800 000–900 000 € vuositasolla jaetaan valmennusstipendejä. Sitten siihen päälle se toimintabudjetti 630 000, siihen päälle palkat, siihen päälle kaikki fasiliteetit ja niiden pyörittäminen. Puhutaan aika monimiljoonaisesta bisneksestä ja pyörittämisestä. Mutta hei, tässä vähän lukuja. Mitä mieltä sinä olet? Onko tässä mitään järkeä? Voidaanko me taistella tämmöisiä kouluja vastaan? Tai eihän meidän tarvitse kouluja vastaan tarvitse, mutta nämä tuottaa aika kovia urheilijoita. Otetaan tähän loppuun vielä pari poimintaa. Otetaan vaikka sellainen, että koulun ennätys seipäässä on 5,70, miesten puolella, naisten puolella 4,50. Ja parikymppistä urheilijasta tosiaan kyse. Eipä muuta. Kiitos.